Hei, mä oon Helka Pirinen. Olen tietokirjailija, keynote-puhuja ja valmentaja. Mä oon kirjoittanut 3 kirjaa muutosjohtamisesta. Viimeisin tuli vuonna 2023 ulos Alma Talentilta. Tällä hetkellä työyhteisössä on paljon epävarmuutta. Ei tiedetä, miten muutoksia johdetaan. Ja tässä mun kirjassa mä käsittelen paljon muutosta itsensä johtamisen, tiimityön ja liiketoiminnan johtamisen kannalta. Eli jokaisessa työyhteisössä halutaan toivoa tulevaan. Johtajan tehtävä on luoda sitä toivoa tulevaan. Nähdä siellä tunnelin päässä valo eikä vastaan syöksyvää junaa. Käyn puhumassa paljon myös työyhteisössä. Vuorovaikutustaidoista, tiimityöstä, siitä miten luodaan voittajajoukkue ja siitä minkälainen on se psykologinen turvallisuus, jolloin ihminen on parhaimmillaan työyhteisössä. Mun oma näkökulma johtamiseen ja työyhteisöön on se, että se on tiimityötä. Jotta me saavutetaan niitä tuloksia, niin meidän täytyy tehdä yhteistyötä. Luoda se voittajajoukkue. Oli se sitten muutos tai oli se kasvun paikka sillä organisaatiossa. Mulle tärkeää on myös se positiivisuus. Täytyy nähdä asioita positiivisesti. Eli se itsensä johtamisen ideologia on se, että sulla on lasi puoli täysi eikä puoli tyhjä. Mä käyn puhumassa työyhteisössä myös toksisesta työyhteisöstä. Koska joskus ihmisten väliset konfliktit menee siihen suuntaan, että ihmiset alkavat olla hyvin erillään eikä tee yhteistyötä. Mutta siihen löytyy aina ratkaisuja. Ja mun tehtävä on tuoda vinkkejä, ideoita siihen työyhteisöön. Mun tutkimusten kautta, mun kokemuksen kautta. Mä oon mielestäni innostava puhuja, mulla on paljon kokemusta, mä oon monipuolinen. Ja mulla on myös semmoinen huumorin pilke silmäkulmassa. Koska mun mielestä puhujan tehtävä on luoda elämys sinne tilaisuuteen. Ja se huumori monesti yhdistää ihmisiä. Ihmiset avautuu, tulee semmoisen yhteisöllisyyden tunne sinne tilaisuuteen. Toivottavasti nähdään puhujakeikoilla.